sotkeita irti vähän tiukempia. Saatana iso kala. Vittu, nyt meni vapaa. No voi jumalauta. Häh? Perkele. Senkö te saitte sinne menee? Sinne meni. Hyvin alkoi tääkin peli. 10 metriä. Sukelsiko se koko vapaa? Sukes, vittu tästä. Vittu kyllä. Mikä vapaa se on? Se oli mun vapaa. Ei kannata lähteä selvinpäin. Ei tosiaan. Lopetetaan sählääminen, ruvetaan kalastamaan. Pitäis kokeilla väärin. Tulkaa, kyllä mä saan nää täältä ylös, ei oo hätää. Perukkeesta mennä lukko poikki ja otetaan kuvat talteen ja mietitään sitten loppuja. Siellä sen verran, että niistä voi kohta jo potkurikin tykätä huonoa. Tää on muuten ensimmäinen kokemus kalareissulla tämmönenkin. Tää uimalla otetaan haukia, mutta ei se mitään. Kyllä se tästä lähtee tääkin vapaussota vielä. Ei pudoteta tätä painouistinta. Katso se siitä. Tuossa ota se sinne tarkkaan. Missä on tän sitten? Peruke siellä meni, mutta ei se ole. Katon, saako siitä? No, otetaan kaikki vaan tänne suutta. Oho, se putos. No niin, mä sanon. Mikä sinne meni? Puukko vai? No se upposi siimasoppa. sinne. Se upposi sinne. Onko kylmä? Ei se. Luulen, että se on puhdas. Puukko mulla. Että kun mä pääsen vielä veneeseen jotain. Toisella puolella on nyt yksi. Seppi on ottanut todistusäin. Joo. Eikö mun täytyy takaa tulla? Täällä on puolella portaat. Tää pitää toista paremmin. Aina. Sitten kun täällä on vastapainoa, kun annat mulle kädet, niin Saa vaan jalat tonne niinku. Ponnistusvoimaa tossa. Noniin, hyvä. Kiitos. onko mittakaan? Oh. Jumalauta, 120 kiloa sulkapäässä. Toinen viedä punnitukseen. Ei mitään pojat, tästä se lähtee tää kalastusreissu. Ja otetaan ressi. Me vedetään 3 vavalla vai millä me vedetään? Onhan meillä varavapaa. Joo, se varmaan. Ehkä me tän kunniaksi otettais pienet huikat. Joo, Peki tarvii ainakin vähän lämmikettä. Ei